Jos voisit muuttaa jotain yhteiskunnassa, mitä muuttaisit? Voisiko tutkimuksesi olla edistämässä tätä muutosta? Tutkimuksen arvo ei riipu siitä, vaikuttaako se yhteiskuntaan. On olemassa arvokasta tutkimustietoa, jonka vaikutukset eivät ainakaan toistaiseksi tai sellaisenaan näy tiedeyhteisön ulkopuolella. Tavoittelit tutkimuksellasi yhteiskunnallista vaikuttavuutta tai et, jokaisen tutkijan kannattaa kuitenkin ymmärtää vaikuttavuutta ilmiönä. Usein yhteiskunnallisesta vaikuttavuudesta tunnistetaan vain sen tutuimmat ilmentymät. Kaikkea vaikuttavuutta ei kuitenkaan näe kaupan hyllyllä tai kukkarossa. Se näyttäytyy monissa muodoissa, eikä tieteenala tai tutkimusaihe määritä sitä, voiko tutkimus vaikuttaa tiedeyhteisön ulkopuolella. Kun ymmärrät, mitä vaikuttavuus on, tunnistat sen mahdollisuudet paremmin. Vaikuttavuus ei synny itsestään. Sen synty ei myöskään ole vain tutkijasta kiinni. Ilmiön mekanismien ymmärtäminen, oikeiden yleisöjen tunnistaminen ja sopivat vuorovaikutuksen keinot voivat kuitenkin edistää vaikuttavuuden syntyä. Tällä kurssilla autamme sinua tunnistamaan tutkimuksesi yleisöt ja löytämään tehokkaimmat keinot niiden tavoittamiseksi.